Moikka! Mä tulin kertomaan meidän uudesta hiustenhoitosarjasta eli Sentifoliasta. Tämä Sentifolia on ranskalainen ekosertifioitu luonnonmukainen vegaaninen hiustenhoitosarja. Tätä valmistaa iso perheyritys Ranskassa, joilla on yli 40 vuoden kokemus luonnonkosmetiikan valmistamisesta. Heillä on paljon muutakin valikoimassa, mutta meillä Suomessa on nyt tämä hiustenhoitosarja. Tämä Sentifolia on tullut meille nyt tuossa ennen joulua ja tämä hiustenhoitosarja, niin tämä on aika kiva. Täällä on monennäköisiä tuotteita. Täällä on eri hoitolinjoja, joissa käytetään marjoja, hedelmiä, eri kasveja aina niin kuin päävaikuttavana raaka-aineena aina tietyn hiustyypin tai tietyn hiusongelman hoitamiseen. Ja sitten täällä niin kuin hoitolinjojen sisällä niin se tuotetarjonta vaihtelee aika kivasti ja täällä on monenlaisia käyttötottumuksia, erilaisia hoitotuotteita. Shampoot tässä Sentifoliassa niin on täysin sulfaatittomia. Nämä on hellävaraisesti peseviä. Siellä on erilaisia eri hoitolinjoissa aina eri tavalla toimivia shampoita. Näitä yhdistää kuitenkin se, että nämä on hyvin niin kuin, vaahtoavia. Täällä käytetään kookosglukosideja niin kuin vaahdottajina ja pesevinä ainesosina, joita pidetään niin kuin luonnonkosmetiikan hellävaraisimpina puhdistajina. Nämä vaahtoaa kivasti, pehmeästi. Jos on hyvin likainen hius, niin silloin suosittelen, että kannattaa pesasta niin kuin 2 otteeseen, mutta muuten riittää ihan normaali pesu sitten näillä. Ja lähdetään vähän katsomaan noita eri hoitolinjoja. Eli mulla on tässä ensin niin vadelmalinja. Vadelmalinja on kiiltoa lisäävä hoitolinja. Sinne se vadelma on saatu niin tuoreista puristetuista vadelmista ja siitä on tehty sitten uute, joka on tehokkaasti, niin kuin, se on antioksidanttinen ja hyvin semmoinen runsaasti kiiltoa lisäävä raaka-aine sit niissä tuotteissa. Tuoksu on, sen tunnistaa sen vadelman, mutta se on hyvin mieto silti, eli näissä on, koska nämä on sertifioitua luonnonkosmetiikkaa, niin näissä ei tietenkään ole lisättynä mitään synteettistä vahvistetta sille tuoksulle, vaan se tulee ihan niistä luonnon raaka-aineista se tuoksu, tunnistettava vadelma. Sieltä löytyy shampoon lisäksi niin tällainen hiuksiin jätettävä kosteuttava hoitosuihke. Sitten löytyy ihan pois huuhdeltava hoitoaine. Pesun jälkeen käytetään 2-3 minuuttia, annetaan vaikuttaa ja sitten huuhtastaa pois. Ja sitten tässä vadelmalinjassa on tämmöinen monikäyttöinen hiusnaamio, joka on hyvin tommonen herkullinen, täyteläinen koostumus. Tätä voidaan käyttää niin kuin hiusnaamiona esimerkiksi saunassa, hauteen alla vaikuttamassa. Lisää kiiltoa, tekee siitä hiuksesta hyvin semmoisen sileän, pehmeän, kiiltävän. Sitten tätä voi käyttää esimerkiksi pitkiin hiuksiin, niin voi puristella sinne latvoihin. Hirveän hyvä esimerkiksi, kenellä on tosi pitkä runsas hius tai esimerkiksi lapsille. Auttaa siinä, että se on helppo harjata auki, selvittää takut sieltä. Sitten sen lisäksi tätä voi käyttää vielä ihan hoitoaineena, huuhdeltavana tuotteena, eli hyvin semmoinen monikäyttöinen. Tämä on aika iso, 250 millinen purkki sitten tämä naamiopakkaus. No sitten Suomessa on hyvin usein erilaisia hiuspohjaongelmia täältä löytyy hirveän hyvä tämmöinen eukalyptusta ja mentolia sisältävä shampoo, joka välittömästi lievittää semmoisen kutinan kuumottavan ärsytyksen tunteen sieltä hiuspohjasta, auttaa myöskin, jos siellä on hilseongelmaa ja kaikkiin mahdollisiin niin kuin ärtyneisiin hiuspohjaan niin ongelmiin sitten tuo shampoo. Ja sitten tässä hoitolinjassa on tämä hoitoaine on tämmöinen seerumi, joka laitetaan tänne päänahkaan, eli tässä on pipettipullo, tämä on täysin öljytön tuote.
Ja sitten se laitetaan suoraan tänne. Voi laittaa pesujen välilläkin tänne hiuspohjaan, hieroa, niin se tekee heti semmoisen niinku, lievittää sitä ärtyneisyyttä, kutinaa, niin hirveän hyvä tuote nyt esimerkiksi sitten tässä pipokaudessa, pakkaskaudessa, kun meidän kaikkien hiuspohja kuivuu, niin kosteuttamaan, rauhoittaa sitä ärtyneisyyttä. No sitten täällä on tämä mantelilinja, joka on tarkoitettu oikeastaan kaikille hiustyypeille. Tämä on semmoinen hyvin kosteuttava, pehmittävä hoitolinja, sisältää manteliproteiinia ja täällä tämä shampoo sopii niin miehille, naisille kuin sitten lapsille käytettäväksi. Itse tykkään kovasti juurikin tästä shampoosta. Minun tämmöiselle pehmeästi luonnonkiharalle hiukselle niin sopii hyvin. Ja sitten täällä on kiva hoitoaine. Tämä on semmoinen niin kuin myös oikeastaan tässä on niin kuin multikäyttöhoitoaine, eli tätä voi jättää niin kuin hiuksiin pesun jälkeen niin hoitavana hoitovoiteena tai sitten ihan perus hoitoaineena sitten siellä suihkuyhteydessä ja huuhdella pois. No sitten täällä on vielä niin granaattiomenan linja, ja tämä granaattiomenan linja on sitten tosiaan tehty värjätylle hiukselle, raidotetulle hiukselle. Voi olla joko kasvivärjätty, voi olla synteettisesti värjätty. Täällä on hyvin hoitava shampoo, tämä on tämmöinen 2-in-1 shampoo, eli se kertoo sen, että tässä on vähän niin kuin hoitoaine samassa, mutta hyvin käsitellylle hiukselle niin ehdottomasti suositellaan vielä sitten hoitoaine erikseen. Mutta kaikista näistä shampooista niin tämä granaattiomena on niin kuin se hoitavin shampoo. No sitten jostain syystä meillä Suomessa niin erilaiset lämpösuoja selvittävät suihkeet on niin kuin tosi suosittuja. Ja niinpä tässä Sentifoliassakin jo nyt alkuun näyttää siltä, että tämä granaattiomena lämpösuojasuihke niin on tosi suosittu tuote, eli suihkutellaan ennen muotoilua, ennen vaikkapa suoristusraudan föönausta käyttöä. Sitten tästä hoitolinjasta löytyy myöskin sitten naamio, ja nämä granaattiomena tuotteet, niin se granaattiomena uute toimii sillä tavalla, että se pyrkii niin kuin sulkemaan niitä hiussuomuja ja sitä kautta pidentämään sitten värin kestoa. Tässä tämmöinen lyhyt esittely sarjasta. Tervetuloa tutustumaan tänne, tervetuloa meidän verkkoon tutustumaan ja tuotteet on tosi kivoja ja näyttää siltä, että myöskin hyvin suosittuja. Hintataso menee siinä, että nämä shampoot on ulosmyyntihinnat semmoinen 12,90 ja naamiot on sitten arvokkaimmat ja niiden suositushinta on 27,50. Eli siinä skaalassa on sitten tämä Sentifolia. Kiitos sulle. Moikka moi! No niin, eikö se ole jännä juttu, että sitä kun kuvittelee, että pitää tollaisen tekee koulutuksen, niin ajattelee, että kyllä mä kaiken muistan kertoa. Miten mä unohdin mun oman lempparituotteen, eli tämän tuuheuttavan volyymihoitoaineen? No ei mitään, onneksi nykyajan tekniikka mahdollistaa tämän ja tämä pystytään tänne jälkikäteen lisäämään. Mutta siis Sentifoliolla on myöskin tosiaan tämä kreippilinja ja tähän kreippilinjaan on tulossa tuossa helmimaaliskuussa myöskin shampoo. Se on pienen uudistuksen alla tällä hetkellä ja siksi meillä ei sitä nyt ole. Mutta tähän on nyt jo tämä hoitoaine. Ja tämä on siis poishuuhdeltava hoitoaine. Tämä on muuten aika iso pakkaus, 200 millinen tuubi. Tässä on tämmöinen terävä kärki. Ja nyt kun sä oot pessyt sun hiuksen, niin sä tällä kärjen kanssa niin annostelet tämän hoitoaineen tänne hiuspohjaan. Sen jälkeen hierot sen kauttaaltaan. Sen ei tarvi olla muuta kuin siellä hiuspohjassa, että sen ei ole tarkoituskaan tulla tänne niin kuin muualle hiuksiin. Annat hetken vaikuttaa sen, mitä hoitoaine yleensäkin sen 2-3 minuuttia vaikuttaa ja sen jälkeen huuhdot pois. Ja voin luvata, että jos sulla on tämmöinen vähän niin kuin ohut, ehkä semmoinen lättänä hius, niin
Mulla on itsellä niin kuin jotenkin tuntuu, että mun hius on ihan muuttunut. Siitä on tullut niin kuin huomattavan kuohkea tämän hoitoaineen kanssa. Ja vähän ajattelin, että mikä se mahtaa olla, niin täällä on itse asiassa herneproteiineja, joita käytetään nimenomaan hiustuotteissa niin antamaan niin kuin sitä rakennetta ja lisäämään huomattavasti sitä volyymiä. Sellainen tässä vielä. Kiitti, moi!